Turkis on ylellisyyttä. Omistan jo suomalaiset design-tuotteet, kuten turkis sängynpäädyn ja turkis paperikorin. Mutta se ei riitä. Minulla on salaisuus. Minulla on ongelma henkilökohtaisen hygienian hoidossa. En halua, että paperi tai pumpuli koskettavat vartaloani, sillä ne ovat vulgaareja ja rahvaanomaisia materiaaleja ja niihin on kaikilla varaa. Siksi lanseeraan uuden tuotesarjani Mink in the Pink. Eli turkis WC-paperit, turkis aikuisvaipat sekä turkis tamponit. Tunne ylellisyyden hipaisu sinussa ja minussa. Pian tulossa on uusi vintage-inspiroitunut tuotesarjani. Kodin sisustuselementtejä ja asusteita ihmiseltä ihmiselle, sillä rahvasta on liikaa. Poikki. Tätä ei ollut käsikirjoituksessa. Te idiootti! Ette tajua luksuksesta mitään ja ette ole sen arvoinen. Jep, jep. Ja pidetään pieni tauko. Te moukka! Teillä on hyvä iho. Montako neliömetriä te olette? Tabe.